Huomenta, sehän on maanantai-aamu ja kaikkia vituttaa maanantai-aamuna, paitsi pottukoiraa. Tuossapa tehdään nyt niin, niin no tästäpä lähtee maanantai-aamu heti tietovisa, eli palkintona on tuosta niin 10 tarraa puumerkille. Eli 10 tarraa puumerkille ja kysymys on seuraava. Mikä biisi soi introssa? Elikkä toistetaan vielä, että kaikki ymmärtää. Mikä biisi soi introssa? Ja ensimmäinen, joka vastaa, nyt huom, ensimmäinen, joka vastaa sinne kommenttikenttään se oikein biisi, niin sille lähtöön nämä 10 tarraa. Siitäpä tunkastan nyt pinkki lippis lähtöön muailmalle. Muolimalle laitetaan tuonne pusukkaa. No vittu, kun ei käät nyt riitä. Siitä laitetaan huomenna pakettia menemään. Ja tältä henkilöltä on mulle tullut nyt semmoista kuvamateriaalia jo aikaisemmin, niin että kyllä se hatuun tämä tyttö tarvii piehän. Ja niin. Mutta niin, se vain pimppi sulaatti potuun sydämeni, niin hattuhan sinne lähti. Tee nyt. Mutta eipä sinä oikeastaan hätte. Mullahan on tuossa oranssia vielä löytty ja pari mustoa lippistä, että minä voin tässä jonkun pika-arvona vielä tehdä. Niin kuin nyt tuossa intron suhteen, että niin kuin tuo samanlainen niin kuin tuo intro-homma, että minä kysyisin, että mikä musiikki on, niin seuraava hattu, minä saatan yhdestä vielä luopua, niin se seuraava hattu saattaa just tuolla jollain tuollaisella tietovisaa kysymyksellä lähtee sitten liikenteessä. Mutta tämä lähtee Pimsaloralle tämä lippis huomenna ja näin poispäin. Iltalehdestä just katon, kun tuossa on tuo 17-vuotias tyttö, niin lenkillä mikä hävisi ja nyt löytyi kuolleena jostain vitun navaja, vanhasta navajasta poltettu se tyttö, niin voi hyvänen aika tuossa. Siinä tuossa meni nuor elämällä hukkaan, saatana. 25-vuotias näyttää olevan pidätettynä mies. Niin täytyy, kyllä se täytyy olla eksä. Että ei sinne mitään muuta mahdollista hulluta tunnusta, että tuntematon lenkille tappaa. Että siinä on tuossa joku runkkari todennäköisesti ollut, joka ei ole kestänyt eroa, että se on tytön kuule tappanut ja polttanut vielä, niin pitäisi olla laki niin kuin joka paikassa semmonen, että se on silimästä, kuka toisen hengen viepi, niin ei kun vaan kaveri sammaa navetta ja kuula piehä. Ihan samaa kohtaloa pitäisi olla, että ei. Oho. Tiistai huomupäivä ja eilen kun puhuin siitä uutisista 17-vuotiaan kattomista, niin nythän siellä on ex-poika ystävä esitetään vangittavaksi 17-vuotiaan surmasta. Kyllä se aina melkein se eksä on. Eksä on tuommoisessa tappaksessa, että ei ole juipilla pää kestänyt juttua, että piti mennä perkele tappamaan tuo tyttö kuule. Joo, lähdetäänpäs käymään kylällä. Pitää se lippis viiä postiin ja sitten sinne on tullut paketteja todennäköisesti joutuu parikin reissua tänään postiin tekemään. Lähetyskoodilla katoin, niin varmaan tuossa illemmalla tullut sitten niitä. Modihommia ja näin. Joo, katsotaanpas näitä LP:tä nyt tässä, mitä tuli. Siinä oli se Cooperin Trash. Tämä varmaan oli se Cooperin paras levy. Siinä on kaikki hyvät kappaleet. Poisonit ja Bed of Niles ja kaikki hyvät. Hyvää kuntoisia levyjä. Kaikissa on tuommoiset muovitaskut ja sitten on Kiikka. Sitten on Iron Maiden Japan.
Special Live EP. 1981 painos. Tämä on vähän harvinaisempi levy tämä. Sitten on Wasp, The Last Command. Siellä on Wildsidet ja Blind in Texasit ja... hyvää musaa, ai ai ai. Tässä on nyt Palsarilta tullut päivitetty versio näistä sähkötupakista. Siinä on akkuosa. Ja siinä on tankki. Nämä rupeaa olemaan vähän jämäkämmän kokoisia. Siellä on vastuksiakin kaksi. Ja sitten on latuuri. No tämä laittaa ihan samanlaisella latuurilla tuosta piästä niinku ne pikkutupakat, pienemmät versiot. Niitä tuli kaksi ja sitten tuli vaniljan makuusta ja tupakan makuusta nestettä. Joo, nyt pitäisi lähteä uudestaan taas postiin. Sinne on pakettiautomaattiin tullut. Minä tätä, ne on ehkä tullut ne minun tilmat morit sinne ja tota... no sittenhän se on viennin jälkeen. Mitenkä sinä nyt sinne yhdessä lapussa luki? Perkele. Se 17.30. Jälkeen saapi tuon. Minä en tiedä, nuo taas olla sitten, minä en nyt ole ihan varma, että olikohan, minä en ole nyt varma, että onkohan ne sitten ne muut vinyylit sitten tämä paketti, mikä on siellä sitten viiden jälkeen. En ole ihan varma, mutta se selviää sitten myöhemmin. Eli tässä on nyt niinku tullut kolme reissua kaikkiaan postiin. Joo, siinäpä on nyt potu ostamaa modi. Smok Pro M65. Eikä ole iso kokoinen. Ei ole iso kokoinen ja siihen tullaan tämmönen akku. 18650. Sitten tankkina on Kangertekin Subtank Mini. Tuon näköinen laitos. Siinä on nyt vastuksia ja siellä on sitten tankin mukana on meesseli ja noita tiivisteitä ja onko sillä varaa tuommoinen lasi ja vastus ja torille on tuossa USB-piuha. Se laattaa ihan suoraan tämmöisellä USBilla. Aukastetaanpas tietä. Ruuvit, niin saadaan akku kiinni. Tämä itse laite niin ei joku tämmöisen eko-akun kokoinen. Tämä eko-akkukin on pikkusen pitempi. Niin ei se ei ole kyllä iso, on kyllä näppärän kokoinen pehe. Noin nikkeesti. Elikkä minä tilasin tuota Elektrasavulta tämän oman modi. Smok X Pro M6565V. Smok X Pro M65 on erittäin pienikokoinen voimapese. Modi tarjoaa riittävän 65 wattin tehon ja on tarkoitettu yhdelle 18650 sarjan akulle. Suosittelemme laatuakkeja kuten Sony Samsung 25R. Minä tilasin just tuon Samsungin akun tuohon. Ja tuommoinen se on nyt. Nyt on mulla lattaksa tuota ja sitä testaillaan sitten tuossa seuraavassa. Tämä on seuraava levy mikä tuli. Kävin hakemassa postista. Samantha Fox. Touch Me. Ai ai Samantha, ai ai ai.
jumalauta. Kyllä pölisee tälle. Tämä on vittu koko mökki saatana savussa. Tämä kyllä antaa niin vonkua, että vittu kyllä tuntuu kurkunpiäis. Sillä jotta, siltä niinku jotta tullokin. Eiköhän tuolla murilla pärjäle. Niin sehän minun piti sanoa, niin se varmaan viikonloppuna tuo rekkamies tulloo tänne. Ja viikonloppuna todennäköisesti on radiota laavantaina. Ja se alkaa sitten radio aikaisemmin varmaan tuossa 6:30 aikaa jo, että siinä piettää 4-5 tuntia ja lähettää sen jälkeen restauranttiin. Lähettää rekkamiehelle näyttämättä, minkälainen meininki se Iisalmen restaurantissa on. On, että... Mutta ei siinä mitään, kun täällä sitten tarkemmin loppuviikosta. Loppuviikosta niitä juttuja, mutta todennäköisesti on radioja. Ja, mitäs muuta? Eipä tässä tämän kummasempia, tässä on koko päivän mennyt. Jumpalla on tullut käytyä, sitten nuo postissa on tullut laakattua vähän väliä hakemassa noita pakettia, kun niitä on eri aikaan tullut. Ja onko minä 3 kertaa nyt sillä käynyt ja moria vähän tutkinut tuossa ja tällä, että nyt alkaa kello on jo 8:30 kohta illalla, että pitää ruveta nyt editoimaan tätä videota, noita pätkiäkin on varmaan miljoona. Miljoona noita pätkiä, niin vittu mennä 2 vuotta nyt, kun editoi ja saatana. Pidetään pillut märkinä ja tissit paljona ja muistakaa aina se 2 sormea. Toinen, alempi persereikkä ja ylempi mennö pillu. Kieltyy tää koko ajan pieltä. Se pyörii kuin rupeeni sinne klitoriksen pieni. Ja runkkareille ja vihaajille ja kaikille mulkuille, haistakaa vittu. Hei!